Paina, alaspäin. Hyvä, sieltä tulee. Hyvä. Hieno. Pidät. Jalat siellä edessä. Jalat ohi vaan. Just on hyvä. Nyt on se Käsi pois, käsi pois. Ota se käsi. Pakille vaan, Miika. Rauhassa vaan. Kimura keppi. Antti vaan. Sieltä vaan. Hyvä, mene. Kierrä. Noniin, ohi vaan. Hyvä. Mene vaan. Kimura. Käännä lantioon vaan. Prässää vaan se sinne selälle. Hyvä. Tulee. Ohi vaan. Bronze for Iina Koskimaa, Tampere Jytsuko. Anna mennä vaan. Ihan hyvä suunta, anna mennä vaan. Silver for Heikki Tiiro, Oulun Just tolleen painat sinne selälleen sen. Enon O'Leary, East Coast. Paina vaan selälle. Hyvä. Siinä. Hyvä. Vauhti. Hyvä. Hieno. Pidä siinä. Pidä. Pidä vaan siinä. Keino hyvä. Hienosti rauhassa vaan. Rauhassa vaan. Rauhata paino päälle. Ja paino päällä hengitä. Noniin. Nyt ei ole niin mitään hätää. Pidät siinä vaan. Hengitä rauhassa. Ei mitään. 7-0 jo. Kyynärpäät vartaloon kiinni. Siinä on hyvä. Rauhata vaan. Hyvä just tolle. Hengitä. Kaveri tekee työt. Lataa takkuja siinä vaan. Jalkojen kanssa. Kaverilla paineet, sulla ei ole mitään ongelmaa. Hyvä, pikkasen voit koittaa siellä härnää. Tänne oikealle. Härnää vaan pikkasen. Joo, hyvä. Hae vaan kauluksi ihan vähän kättä. Pidä se jalka sitten. Pidä noin se jalka nyt sillä. Toinen jalka vapaa. Jo niin kun tulee idea, niin teet vaan. Härnää vaan just tolleen pikkasen. Härnää. Just tolle hyvä. Yes. Hengitä. Hyvä. Hengitä syvää. Rauhassa vaan. Hyvin menee. Ei oo mitään hätää 7-0 johdossa. Nyt vaan varman päälle loppuaika 2 minuuttia jäljellä. Hyvin menee Joni. Työnnä se jalka sinne halfiin. Hyvä, pidä vaan. No just. Käsillä. Haet vähän kauluksia kättä. Silloin tällä noin. Hyvä. Vähän teet töitä, sit taas passailet. Hyvä selkä, hyvä. Sitten alat hakea kauluksia. Hyvä. Rauhassa vaan. Puukit sieltä irti. Joku vei nelosmatolta merkkivyön. Somebody took the color belt for the fourth man. Please return it. Hyvä Joni, kaiva vaan. Puukit irti vaan sieltä toisaalta. 1,5 minsaa aikaa. Jalat Joni 11-0. Who has the color belt? Please return it. Color belt. Yes, hieno. Hyvä Joni. Ottakaa merkkivyö. Helppoa. Tuomareille. Matalle numero 4. Se oli hieno. Hienosti. Se molemmat oli Joni. Hyvä uudelta tässä ihmetellään. Me ollaan niin lojaaleja kaikille. Niin. Hyvä, hieno. Hienoa. Joni kurista, Joni älä taputa.